No niin, tervetuloa kuulolle. Ollaan tässä tämmöisen aiheen parissa kuin World Blown Day 2023 ja alaotsikkona Moniviestin 20 vuotta. Me ollaan Jyväskylän yliopiston digipalveluista. Minä olen Riku-Pekka ja tämä olen tässä Talas-Kevi Jussi. Meidän nimetkin on jopa muuten oikeassa järjestyksessä. Nimet oikeassa järjestyksessä. Ja me ollaan tämmöisen World Blown Day -päivän hengessä kertomassa nyt yhdestä tapauksesta, mitä me ollaan Blonee sisällönhallintajärjestelmän päälle rakennettu meidän yliopistolla. Ja se on tämmöinen videopalvelu nimeltä Moniviestin. Ja tässäpä tämmöinen nauhoite tehdään ja jaetaan se sitten kaikille kansalle. Ja tämä on sinänsä hauska juttu, että tasan 10 vuotta sitten me kaksi oltiin vähän nuorempia silloin, mutta yhtä iloisia suunnilleen, niin esiteltiin myöskin World Blown Dayssa 2013 tämä Moniviestintä, jolloin me juhlittiin 10-vuotista taivalta tälle meidän videojulkaisu- tai jakoportaalille. Ja silloin tuntui, että onpa sitä tehty pitkään ja 10 vuotta on pitkä aika, mutta nyt tulee 20 vuotta siitä, että tosiaan videopalvelua on pyöritetty ja silleen on se aika ihmeellistä, että näin pitkään. No joo, siis jos ekasta versiosta katsotaan, niin se oli ennen YouTubea kuitenkin, että se on sille aika kova keissi ja pitkä track recordi siinä mielessä, että on tätä muutaman kierros katsottu. On katsottu ja se oli tosiaan, voitaisiin tästä muutama slaidi katsoa tuosta vanhasta versiosta. Tässä on vielä tästä nykyisestä, eli sanotaan nyt vielä sen verran, että verkkovideo on kova juttu ollut aika pitkään ja Moniviesti auttoi meitä ihan tuossa korona-aikanakin, että meillä oli hyvä valmius niin kuin edelleen pistää videota verkkoon sitten, vaikka kaikki olikin etänä. Joo, toki täytyy sanoa, että se video, että niin kuin toi videojulkaisalusta on vaan joku yksi osa sitä kokonaisuutta, että meillähän liittyy videopalvelua, on ylipäätään muutakin videoiden tallennusta ja muuta, että se pitää käytännössä koko paletti olla aika hyvin kasassa, että se homma toimii, että se on vain yksi osa on tuo, joo, tuo se videojulkaisu, että paljon tapahtuu asioita ennen kuin sitä saadaan mitään julkaistua, niin sitä ei pidä aliarvioida. Ei missään tapauksessa, näkyyköhän tältä muuta. Niin meillä on toinenkin tämmöinen videopalvelu rakennettu Bloneen päälle nimeltä Research Video, johon me tullaan sitten esityksen loppupäässä enemmän siihen uuteen versioon, mutta tästä me lähdettiin 2003. Tämmöinen oli silloin se Moniviestimme etusivu ja me otettiin sinne semmoiset termit kuin kanavat ja ohjelmat ja mediasivut ja niillä on menty aika pitkään. Että no toi kanavakäsite on ehkä semmoinen, että saattaa nykyisessä versiossa olla vähän enemmän piilossa. Mm. Että se on enemmän sitten kuitenkin toinen ja ohjelmat ja mediasivut on ne peruselementit siellä. Että alkuperäisesti siellä oli semmoisia teemanmuotoisia kanavia, minkä se oli ohjelmia, jonka se oli sitten mediasivuja. Et sinällään hyvä järkevä rakennehan toi niin kuin nykyäänkin olisi käyttää, mutta toi kanava-idea on vähän siitä alkuperäisestä hävinnyt. Joo. Ja sitten toi nimi Moniviestin tulee sanasta multimedia, eli siellä on sitten videota ja kuvaa ja ääntä ja tiedostoa ja kaikkea nätisti sekaisin, että sitä ajatusta on sitten hyödynnetty pitkin vuosia, että siellä voi olla se opettajan tunnin luentovideo plus ne kalvot sitten siinä vieressä, niin se helpottaa sitä. Ja suorat lähetykset oli ilmeisesti alusta asti meillä siellä listoilla, että se oli aika fancyä siihen aikaan. Joo, siis tässä tietysti tekniikkahan matkan varrella on vaihtunut jonkun kerran, että aloitettiin, niin se oli QuickTime streaming serverillä, tai no Darwin streaming serverillä tehtyä striimausta alun pitää, ja se oli silloin niitä videoplugineja, me käytettiin QuickTime-soitinta. Et silloin oli Real Videot, oli kova juttu, ja siellä oli kova kalppailu, että onko se Windows-mediaa vai mitä se on, millä sitä pusketaan pihalle. Meillä oli silleen standardikulma aika alkuvaiheessa, me tehtiin MP4-faileja itse asiassa jo ihan niin kuin alusta lähtien, että meidän palvelussa ei ollut mitään muuta formaattia kuin MP4, että koodekin nyt on matkan varrella vaihtunut H24, mutta mutta silleen, että me ollaan standardifailiformaatteja käytetty kyllä kovasti, että yksi semmoinen isompi vaihe on siinä 2009 kohdalla, kun flässivideot alko yleistyä. Että me tuettiin aika siinä vaiheessa, kun flässille pystyi alkaa tekemään H264-striimausta, niin siinä ei ollut isoa aikaa, kun se julkaistiin, kun otettiin täällä käyttöön se flässistriimaus sitten. Että se oli semmoinen yksi iso merkkipaalu välissä. Että sehän muutti aika paljon sitä verkkovideon käyttöä ylipäätään. Se, kun siirryttiin näistä eri playereista, real playereista, quicktime playereista sinne flässivideoita. Ei tarvinnut ladata mitään erillistä ohjelmaa, vaan kun flässihän oli kaikilla. Niinpä. Niin sillä pääsi sitten hyvin katsoa videoita. Joo, kyllä tässä monta vaihetta on nähty. Ja tässä, jos mä vähän väistän, niin tässä on esimerkki tämmöistä ohjelmasta,
jonka alla on sitten useampi sivu sitten. Hienosti numeroitu, niin on yhdestä yhdeksään. Joo. Ja aika tiiviiseen tilaan. Ja podcastikin on ollut tuolla 2005 tarjolla, että se on nyt kuuminta hottia taas joo, joo, se tuli ja sitten se meni vähän aikaa pois ja tuli takaisin, että joo. Mielenkiintoinen. Joo, mutta tuossa oli niinku tämän ohjelman etusivu ja sen alla sitten saattoi olla tosiaan niinku useampi video tai sitten jotain kurssimateriaalia tai vastaavaa. Et siinä oli vähän yhdistetty sitä verkkojulkaisua ja sitten videontuotantoa. Ja joo. Esteettömyys on laatua vuonna 2000, olisiko tämä viitta sitten, niin siinä on video 12 minuuttia. Ja nyt mua kyllä nolottaa, että me ollaan laitettu sinne tommoinen, että klikkaa tästä. Että se nyt on niinku semmoinen, mitä aina web-sivukoulutuksen neuvot, älkää nyt tämmöistä laittako, mutta näköjään. Tuolla vuonna sitä ei vielä niin pitkään ajateltu. Joo. Ei täällä ole koko saavutettavuustermiä niin kuin käytännössä vielä. Että nämä puhuttiin vain esteettömyydestä tuossa kohdalla. Niin totta. Että joo. Tämä niin kuin kielikin on kehittynyt tämän jälkeen, että mitä termejä käytetään mistäkin. Että tämä, ollut, tämä olisi tämä fyysisen maailman esteettömyyttä enemmän tuohon aikaan. Siinä meillä oli video, siinä meillä oli esityskalvot ja tuolta niitä pystyi sitten katsomaan. Niin tämmöinen jännä juttu. Ja tuossa sitten tämä taas jotain Plone-ominaisuukset, listaus sitten vaan web-sivujen sisällöstä ja sitä mukaan päivittyy, kun sinne uutta tulee. Joo, sit teknistihän tämä on aina toiminut siis silleen tämä pallu, että se videothan ei varmasti ole koskaan ollut Plonen sisässä, että siellä on vaan enemmän tai vähemmän viittaus sitten mediapalvelulla olevaan mediaa ja sitten siellä on se uploadauskoneisto, että millä sen siirron failin saat uploadattua sinne paikalle. Että ensimmäinen moniveisti, niin tämä ei tehnyt videolle edes mitään käsittelyä, että se otti sen videon semmoisena, kun sieltä tuli ja sitten teki sen soittimen ympärillä, että webbiin näkyviin. Että sitten hyvin helposti sai käyttää tehtyä video, mikä ei koskaan näy webissä. Että jos et osannut täsmälleen tehdä oikein muotoista videofailia, niin ei se koskaan sieltä sitten pyörinyt. Joo. Ja tästä oikeastaan se ero tämän ensimmäisen moniveisti version siihen toiseen mennessä, niin oli se, että alettiin tekemään sitten palvelinpohjasta videon käsittelyä, että enkoodataan se video uudestaan siellä taustapalvelussa, että saadaan siitä varmasti sen muutosta tavaraa, mikä näkyy. Joo. Tässä on taas joku väliversio moniviesti. Tämä on itse asiassa nykyisen, onko tämä nykyinen? Tämä on 2010 ehkä, 2011, joo. Tämä on se. Joo. Tämä on se flässiä striimaava moniviestin versio varmaan siinä kohdalla. Saattaisi ehkä olla. Joo, mahdollisesti. Ja tuossa näkyy itse asiassa yksi tuommoinen lukon kuva noiden videoiden eessä. Se oli meidän killer featureita, että me A pystyttiin laittamaan videota verkkoon ja B piilottaa se sitten sieltä. Eli meillä oli tämmöinen ominaisuus kuin polkua vain, että se oli yksinkertaisen salasanan takana videoita. Tai sitten ihan kirjautumisen takana, että se julkaisu plus piilottaminen oli se kova juttu. Joo, se pääsyhallintaproblematiikka on edelleenkin se kaikkein niin kuin isoin, että halutaan julkaista, mutta vaan tietylle osajoukolle ihmisiä. Se on se yleisin juttu melkein aina, että miten se järjestetään, että onko se tunnuksilla vai muuta. Kyllähän YouTubessa voi kaikille jakaa videon, taikka tietysti pilottaa sinne näitä urlla, mutta sitten kun se urli antaa jollekin, niin se on sitten kuitenkin näkyvissä ja muuta, että miten sitä näkyvyyttä hallitaan, niin sitä on tuossa pitkän linjan tehty kuitenkin. Joo. Tässä ehkä semmoinen Plone-tekninen asia, että se niin kuin hierarkkinen sisällönhallinta on ollut hyödyksi. Ollaan voinut tehdä joka tiedekunnalle laitokselle omat kansiot ja sinne sitten taas niin kuin sitä rakennetta ja antaa pääsyt vaan siihen kohtaan. Niin se oikeusmalli jakaa kuitenkin aina alaspäin niitä oikeuksia, että ylemmän taso oikeuksilla näkyy oletuksena ne sen alla olevat asiat. Joo. Toki se voi katkaista sen ketjun, jos haluaa, mutta noin niin kuin perustapauksessa. Joo. Ja tässä sitten vielä, tuossa on tuosta aikajanasta niin kuin tämä on vaan tuo ekat 10 vuotta, niin mitä täältä nostaisi esiin? Että eka versio oli tehty Zopella ja no, sitten sen kone tuli vasta 2007. Joo, sen Zope-version mä koodasin ihan niin kuin itse. Itse alussa ihan kauheata koodia, ihan täysin through the web koodattu, ei mitään versiohallintaa eikä mitään sellaisia hömpötyksiä, mitä nykymaailmassa on. Mutta se oli kyllä nopea sinällään se release, että siitä kun aloitettiin tekemään sitä, niin me saatiin ensimmäiset videot julkaistua muutaman viikon päästä siitä, kun se alettiin tekemään. Että se oli kyllä ketterää siinä mielessä, että tosi suoraan tuotantoon tyylisesti. Joo, meillä oli silloin keväällä alkoi semmoinen videotuotannon kurssi ja kun se kurssi alkoi, niin meillä ei ollut tämmöistä ympäristöä, missä ne videot voisi julkaista. Eli ne opiskelijat teki videoita sen kurssin aikana ja meidän piti tehdä sen kurssin aikana alusta, mihin ne voi laittaa ne ja se kyllä sitten onnistukin. Niin se oli ihan hauskaa. Mutta se, mikä niin kuin huomattiin tuossa ja on ollut pitkin tämä matkaa, mekin nyt ollaan tämmöisessä tosi hienossa videostudiossa, niin ylipäätään se videon tuottamisen prosessi, että se oli kanssa moniviestimen alusta asti tärkeä osa
sitä hommaa, että meillä on tapa hallita sitä, että joku tarvii se videokuvaukset, että me voidaan sitten palvella sitä siinä. Niin. Joo, meillä on aina ollut se koko pallumalli käytännössä siitä videon tuotannosta, että meillä on ollut videokuvaaja, välitetty videokuvaaja, opiskelijakuvaaja ja muita. Muita. Että se ei ole vaan ollut silleen, että meillä on se videoportaali ja have fun, tee jotenkin video sinne, vaan siinä on aina ollut se koko tuotantokoneisto välillä. Siihen on tehty lisää automatiikkaa matkan varrella ja kaikkea muuta, mutta siihen on aina se ollut kokonaiskonsepti, jossa se on se yksi osa ollut vaan se videojulkaisupuoli. Joo, kyllä. Meillä oli tämmöinen heppu- ja reppu-tyyppinen ratkaisu, että oli semmoinen reppu, jossa oli videokamera ja alusta, ja sitä kutsuttiin sitten paikalle ja hyödynnettiin niitä opiskelijoitakin. Kyllä. Se toimii aika hyvin, mutta tuollahan tuli sitten mukaan tilatallennusta, missä kohtaa se tuli 2014, eli saatiin automatisoitua sitä, että meillä on tässä tilassa niin kuin kamerat valmiina. Joo. Meidän opintohallintajärjestelmästä voitiin merkata, että tallennat tämä video automaattisesti, ja sitten se tallenti sen automaattisesti. Joo, tuossa käyttiin sellaista avaimenlähdekoodin Calicaster-ohjelmistoa. Se on vieläkin saatavissa ja olisi ihan varteuttava tapa tehdä se tallennus. Jos pitää niin kuin shoestring-budjetilla tehdä tallennusta, niin se on ihan varteutettava työkalu sinne. Sen kanssa oikeastaan isoin haaste on sen itse kasaa sinne kaikki tallentimet ja muut, niin on se raudan kanssa puljaaminen, että saat semmoisen stabiili ympäristö, missä kaikki komponentit osuu on yhteensopivia. Ja sitten se, että kun se vanhenee se laitteen, josta se pitäisi uusia, niin löydät taas ne uudestaan ne raudat, jotka on yhteensopivia keskenään. Että sinällään nykyään onneksi löytyy jo valmiita tallentimet. Täällä myös käytetään tämmöistä Perl-tallenninta, joka on vähän sama idea kuin itse kasas, mutta valmiiksi tuotettu tuote valmiilla ohjelmistolla, joka tekee tämän tallennuksen meidän puolesta, niin onneksi markkinat on nyt sellaista, että tuohon aikaan 2012-2013, kun tehtiin tallentimia, ei vielä hirveästi mitään ollut. No. Oli jotain alkeellisia, mutta siinä kohtaa kannatti vielä tehdä itse, mutta nyt sitten käytännössä mut viimeisen parin vuoden aikana ollaan korvattu sitten nuo viimeisetkin tallentimet noista, niin näillä valmis purnukoilla. Joo. Ja sitten tuolla on tehty HD-videota ennen Yleä ja tekstityksetkin saatiin jossain vaiheessa. Meillä on ollut live-lähetysten chattia jo 10 vuotta sitten. Että silleen ollaan menty kyllä omasta mielestämme ainakin aika niin kuin aallonharjalla siinä videotuotannon ja julkaisu. Täällähän niin kuin, meillähän tekstitys tosiaan tuettiin aika aikaisessa vaiheessa jo suoraan siinä käyttöliittymässä. Voi olla n määrä erilaista tekstitystä siinä videossa. Sitten viimeisihän tässä, mä en tiedä, kun sä oot tässä kalvossa siitä automaattitekstityksestä. No sitä ei taida tässä kalvossa, että mainitaan joo. Ihmeessä. Joo. Et meillä on tekoälypohjainen tekstitys tehty tähän meidän vanhempaankin. Ainakin moni viesti me, että me saadaan siellä hyvälaatuisella tekoälylle tekstitettyä. Se kun tuli tämä saavutettavuusdirektiivi, joka vaatii, että jos pidemmän kuin 2 viikkoa pidät videota julkaistuna, niin se pitää olla tekstettynä. Niin aika moni teki silleen, että ne päätti, että no okei, se on se 2 viikkoa, sitten me vedetään se video pois ja tuhotaan. Se meidän linjaus oli se, että me tehdään siihen se tekstitys niihin kaikkiin videoihin. Koska meillähän on silleen hauska, että meidän tätä historiaa on näin paljon, niin meillä on 20 vuoden ajalta opetusta käytännössä tallennettu videoaineisto, joka voi olla niin kuin nyt tekoälyaikakautena aika jännittävä aineisto jossain vaiheessa. Ehkä rullailla läpi ja katsoa, mitä siellä on ja muuta. Niinpä. Että. Joo. Niitä on 10 000 videota siellä ja tuntimäärä on silleen vuoden voi katsoa putkeen. Niin joo, datana oli jotain 30 teratavuakoa niitä videoita oli siellä. Että. Joo. Tuommoista, mitä, no joo, tässä itse asiassa onkin tämä jälkimmäinen puoli tässä 10 vuodesta videoita on aika paljon. Korona-aikana se käyttäjämäärä tuplaantui ja sitten ehkä täällä tämmöisiä nostoja, niin toi Matti J. Karin luento, että sieltä lähti niin kuin viraaliksi sitten. Jotain semmoista, mitä oli muutama vuosi sitten julkaistu tuolla avoimesti kaikille kansalle, mutta silloin ei ollut niin kiinnostavaa, mutta sitten alkoikin olemaan. Ja joo. Se tuli aika paljon katsojia sitten lyhyessä ajassa. Ja mitäs muuta, no tilatallennuksen laajennuksia ja automaattinen tekstityssäkin tuli siellä. Eli joo, kyllä. Semmoiset nostot tästä viimeistä 10 vuodesta, mutta ei se nyt siihen oikeastaan vielä ole loppunut. Joten puhutaan siitä, mitä me tehdään seuraavaksi. Joo, meillä on sitä ajatusmallia siitä niin kuin videopallusta on vähän lähdetty laajentamaan sitä, että se videon rooli on ylipäätään niin kuin muuttunut vuosien aikana. Et siitä on tullut vähän nyt tämmöinen uusi kirjoituksen muoto, että ihmiset viestii aika paljon suoraan sen videon, tai no video ja audion välityksellä no ylipäätään, että sen sijaan, että kirjoitettaisiin kirja, niin siitä tuotetaankin joku video tai vastaava. Että jos katsotaan sitä maailman suurinta vaikka koulutusplatformia, niin se on ilmiselvästi YouTube. Et mikä tahansa taidon sä haluat opetella, niin sä haet sitä YouTubesta ja sitten sulla joku opettaa se asia, että näin tämä juttu tehdään. Että sitten on tullut tällainen niin kuin, viestinnän ja
opettamisen ja mun toiminnan väline, niin lähdettiin miettimään sillä, että me tarvittaisiin tällaista videokyvykkyyttä organisaatiossa. Et sen sijaan, että meillä on vaan tämmöinen videopalvelu, missä me niitä julkaistaan, tätä videota, niin meidän pitäisi pystyä tekemään monipuolista prosessointia videolle. Olisi se tekoälypohjasta tai sitten ihmisen käsin tekemää prosessointia, merkata ajallisesti asioita videoon tai muuhun. Niin tämän tyyppistä kyvykkyyttä lähdettiin sitten kehittämään eteenpäin. Me ollaan sitä vähän pokkea tehty ja järjestelmä rakentuu eteenpäin silleen kerrokselta. Tuo tausta tuossa yrittää sanoa, että me ollaan hienosti edessä noiden palikoiden edessä. Meillä on palveluita ja rajapintoja siellä. Joo, meillä on tiettyjä yhteisiä niin kuin komponentteja meidän tämmöisissä erinäisissä käyttötapauksissa, mitä tuolla ylällä niin kuin näkyy, ja ne käyttää niitä yhteisiä osia, mistä sitten pystytään jalostamaan erityyppisiä palveluita. Hmm. Että oli ne sitten mobiililaitteella käytettäviä tai sitten eri käyttötarkoituksen tutkimukseen tai koulutukseen tai tutkimukseen tai mitä erilaisia onkaan niitä käytötapauksia, niin tähän liittyviä komponentteja ja ympäristöjä ollaan nyt tosiaan lähdetty rakentelemaan eteenpäin. Se Plone on siellä edelleenkin se yksi oleellinen komponentti siellä sen frontin puolella. Ja minkä takia nyt toi Plone 6 sen lisäksi, että siellä on se hierarkkinen käyttäjähallinta edelleen ja semmoinen rakenteisuus ja helppo ylläpidettävyys, mutta mikä siinä kutosessa sitten olisi? Joo, siellä on tehty se hyvä strateginen valinta, että se on tämmöinen, niin kuin, tämmöinen headless CMS, että siinä on oikeastaan kaksi osaa, että siinä on nämä varsinaiset niin kuin vanhemman Plonen rajapintapallut, Plone REST API, mikä antaa ne kaikki sielunhallinnan rajapinnat, ja sitten siinä on kokonaan koodattu uusi JavaScript-frontti nimeltä Volto, joka on tämmöinen moderni uusi JavaScript-pohjainen one-page-appi noin periaatteessa, mikä vaan kutsuu sitten niitä rajapintoja. Niin se on äärimmäisen toimiva malli myös niin kuin videopallon tekemiseen, koska video on siitä kiva ja ei niin kiva elementti, että sä et sitä sivua oikein vitti latailla uudestaan siinä vaiheessa, kun se video pyörii. Että jos sä refressaat sen sivun, että sun tausta CMS renderöi sen sivun, niin se video pysähtyy samalla. Että se olisi järkevää ladata se video, pyörittää se video. Sitten jos haluat jotain tehdä siinä näytöllä, niin se pitää käytännössä tehdä siinä frontissa se käsittely ja kaikki asia. Niin silloin se tämän tyyppinen headless CMS-systeemi toimii siinä valla hienosti siinä tarkoituksessa. Siksi Plone 6. Joo, hyvä. Katsotaan, tässä on vähän tästä softa-stackista, voisiko tästä mainita jotakin? Että mehän aika paljon open sourcea käytetään, tai niin paljon kuin mahdollista. Koska... Joo, täällä on open sourcea oikeastaan kaikki muu, paitsi toi striimauspalvelin, joka on toi Wowsa Streaming, Streaming Engine, koska me ollaan sitä käytetty varmaan kohta toistakymmentä vuotta. Se vaan on hirveän varma toiminen ja hyvä, mä en open sourcena ole ihan yhtä hyvää vastaavaa löytänyt. Et niitä voisi koikkaa kikkailla, mutta se on niin nukkua yönsä silleen hyvin ja olla varma, että striimit pyörii aina ja luotettavasti, niin kyllä siitä voi vähän rahaa maksaakin. Toi on kohtaisedullinen vehjäkin vielä kaiken lisäksi toi. Mutta muuten tuossa stackissa, niin me ollaan tiettyille komponentille ulkoistettu asioita, missä ne on parempia kuin Ploneen sisärakento, vaikka missä toi tunnistamisen problematiikka, toi keycloakki on aivan verraton tunnistamissysteemi. Me ollaan vaan sitten se integroitu OpenID Connectilla Plonen suuntaan. Mutta me halutaan niinku vaikka liittää erilaisia kirjoitusmenetelmiä, oli ne vaikka sitten Googlen tunnuksia, Twitteriä tai mitä tässä muita tunnistumismenetelmiä, voidaan tuon keycloakin kautta ne helposti kytkeä tuohon Ploneen. Ilman, että me tarvitsee Ploneen lähteä niitä integraatiota rakentaa. Et se keycloakki puhuu hienosti SAML 2 ja OpenID Connectia ja tämmöistä, että ei tarvitse niitä lähteä tuonne sitten CMSn murheeksi tehdä. Se yksinkertaistaa. Toinen oikeastaan iso juttu, mitä me ollaan tässä tehty, niin ollaan tallennuksessa siirrytty objektitallennukseen. Et vanhassa moniviestimessä meillä oli ihan vaan tämmöistä NFS-ylikäytettävää levypintaa, minne ne tiedosto tuli talteen, mutta uudemmassa versiossa meillä nyt on ideana, että me käytetään tämmöistä S3-yhteensopivaa rajapintaa niiden videoiden tallentamiseen, ja se mahdollistaa vähän suorituskykyisemmin ja skaalautuvamman tavan käsitellä niitä videoita. Me käytetään devauspuolella tuota miniopalvelinta, ja sitten meidän NASSI-systeemi tarjoaa sitten tuon S3-rajapinnan muuten. Niin, no tuolla on toi työnkulku, eli video kun saapuu järjestelmään, niin sen pitää tiettyjen vaiheiden läpi mennä siellä, niin meillä nyt on siihen hommaan käytän tuosta Camunda-työnkulkumoottoria, joka niin kuin orkestroi sen kaikki videokäsittelyvaiheet ja sen toiminnassa takana, että miten se video siellä kiertää läpi. Sitten toi Nomadi taas on semmoinen palveluorkestrointiympäristö, vähän niin kuin Kubernetes, mutta semmoinen, jota pystyy ihminen ylläpitämään.
niin kuin itsekin, niin siihen liittyvä työkalu. Sinällään nämä komponentit on hauskoja, koska jos verrataan niin kuin rivimääräisesti koodia, meillä todennäköisesti on tässä uudessa systeemissä on vähemmän koodirivejä kuin meidän vanhassa, koska me iso osa asioista tehtiin ennen koodissa itse, jota me nyt käytetään niin kuin reapintojen käyttä valmista palveluista, jotka tekee sen meille. Et ennen vaikka esimerkiksi se koko työnkulkulogiikka kierti enemmän vähemmän. Okei, no Prodessa on hyviä työnkulkuja sinällään siihen sisällön tilaan liittyen, mutta enkoodauksen työnkulussa on vähän enemmän huomioitettavia. Tuo Kamurnan työnkulkumoottori soveltuu siihen siinä mielessä. Siihen paremmin. Ja se pitää hyvin sen, niin kuin sen, meillä vaikka jostain syystä epäonnistuu joku videoenkoodaus, niin se Camuda hirveän kivasti näyttää suoraan, että täällä on nyt tämmöinen issu, että tuommoinen pitäisi koodata. Sitten näkee selkeästi, mihin joku prosessi on jäänyt kiinni ja mikä siellä on se ongelma. Se on siinä mielessä kiva, että mitä stack tracea lähtee lukemaan jostain logista, että missä tämä vika on. Joo, toi on kyllä todella kova juttu ollut meidän sähköisessä työnkulussa ylipäätään. Tästä päästään ehkä tähän meidän keissiin, mitä voisi esitellä tarkemmin, niin on tämä tutkimuksen tallennus ja videopalvelut. Että meillä on toi nykyinen videopalvelu, tutkimus moniviestiin ja sitten Nextcloud-tallennuspalvelu löytyy. Mutta se tarve ja se tarpeen niin kuin vaikeustaso on kasvanut tässä pitkin vuosia, että pitäisi olla sensitiivistä aineistoa jakaa sitä sitten muillekin kumppaneille kuin vain Jyväskylän yliopistossa. Joo, siis toi sensitiivisen, varsinkin videoaineiston tallentaminen on aika konstikas homma tehdä silleen hyvin. Ja sitä me yritetään tavoitella tuossa uudessa systeemissä, että se olisi riittävälle tasolle vedetty se tietoturvan taso siinä, että me saadaan se sensitiivinen aineistokin siinä talteen. Koska ne vaihtoehdot tällä hetkellä sille on aika niin kuin huonot, että miten sitä voidaan niin kuin fiksusti tehdä. Joo. Että me aiotaan niin kuin pyörittää meidän omilla palvelimilla, esimerkiksi toi litterointi- ja analyysipalvelut, niin tämä AI-tulo on aika isoja juttuja mahdollistaa sitten, ja ollaan niistä innoissa, ja me pystytään niin kuin omassa konesalissa pyörittämään niitä malleja ja muuta. Joo. Että kaikki dataa sitten pysyy meillä, ja sitten halutaan toki tämä käyttökokemustakin sitten uudistaa siinä sitten niiden käyttäjien kannalta. Eli tämmöinen keissi meillä nyt sitten olisi. Tätä voisi kyllä ihan kohta demotakin tuossa, mutta tämäköhän tuolta nyt sitten nostaisi esiin. No vaikka jos puhutaan paikallisesta automaattisesta tekstistä tai litteronista sille, niin toi Whisper, mikä viime syksynä julkaistiin, niin on aika kova työkalu kyllä siihen, että voidaan tehdä automaattisesta tekstistä. Laatu on jo kohtalaisen korkea, että tuossa tekoäly on kyllä tullut kovaa tuossa niin kuin tekstityspuolella. Joo. Mukaan. Ja tämähän on silleen jännä, että kun me ollaan aina omilla palvelimilla tätä pyöritetty, niin toiset alkaa vaikuttamaan se, että meidän pitää alkaa hankkia vähän järeempää rautaakin ihan sitten tuohon tekoälykäsittelypuolelle, että meillä pitää olla sitä näytönohjaajan kapasiteettia käytännössä, että me voidaan tehdä ajella noita tekoälymalleja. Ja tuo Whisperikin, niin sen suorituskyky suhteessa siihen, että ajetaanko se näytönohjaimella vai ajetaanko se vähän prosessorille, niin se on 10 kertaa voi olla nopeampi suorittaa GPU-laskennalla. Että siinä pitää vähän niin kuin miettiä, että minkälaisia palvelimia me oikeasti tuohon hommaan tarvitaankin, niin se muuttaa myös silleen vähän tilannetta. Joo. Se, missä me säästetään, niin on noin lisenssimaksut, kun me valitaan niin paljon noita open source-palikoita sinne väliin. Niin. Joo, ylipäätään on se, että me koitetaan valita silleen noita komponentteja. Jos me vaikka hankitaan kaupallisia komponentteja, on se, että se kustannus ei synny ihan yhtä lineaarisen käytön kautta. Et meillä aika helposti hankitaan järjestelmiä. Maailman parhaita systeemeitä, mitä ei ole varaa käyttää, koska niiden per nuppi hinta vaan nousee aika äkkiä niin korkeaksi. Sitten tulee nämä kaikki keskustelut, että meillä olisi tässä tämmöinen juttu, mihin haluaisi sitä käyttää. No ei voi, kun se maksaa liikaa. Et se on jotenkin se turhauttaa siinä vaiheessa käyttää rahaa siihen jonkun palluhankintaan tai kehittämiseen sitten, että sitä ei voi käyttää sitten siihen tarkoitukseen, kun se alkaa maksaa liikaa. Niin se, että sen käytön skaalaaminen ei saa niin kuin nostaa kustannuksia muuta kuin totta kai sitä rautaa menee enemmän ja levypintaa kuluu ja muuta, mutta se ei niin kuin lisenssimaksuina saa alkaa maksaa ihan hillittömästi se kasvattaminen. Joo. Meillä on kuitenkin mitä 50 000 käyttäjä, kun lasketaan henkilökunta, opiskelijat, avoimen yliopiston opiskelijat. Niin kyllä se 10 000 nopeasti menee. Porukkaa. Tässä on nyt ehkä muutama kalvo sitten, pitäisiköhän tätä ihan demota, mutta näytetään nyt nämä kalvot, eli halutaan, että se videolataaminen on helppoa, ja tuossa se nyt on,
video upload, upload, valitse tiedosto ja siitä se homma lähtee. Ja tota, sitten ollaan uudistettu se playeri. Tämä playerin uudistaminenkin mahdollistaa ihan kivoja juttuja, mitä meillä ei nykyversiossa ole. Semmoisia, mitkä on ehkä jo de factoja ja standardia monessa muussa videopalvelussa, mutta tota... Sinällään soitinhan on sama, mitä on käytetty aikaisemminkin, tuo video IS soitin, joo, että se ei silleen uusi soitin, mutta siitä on paljon uudempi versio, mitä nyt, nyt sitten käytetään. Että... Kyllä. Ja mitäs muuta me ollaan sinne laitettu? Tässä tämä on oikeudenhallintamalli. Tuossa näkyy tuon Plone 6 niin kuin... tuommoinen oikeuksien jakamiskohta. Me voidaan sieltä kaivaa se ryhmä, mille annetaan oikeudet ja laittaa sitten ruksit paikalleen. Ja se oikeus koskee vaan sitä projektia tai sitä hanketta, mihin niitä oikeuksia jaetaan. Niin se on siellä yksi. Joo, siihen tota, Steven ja aineiston tallentamiseen liittyy aika isot vaatimukset siitä logituksesta, että meidän pitää pystyä tarkasti niin kuin logittaa sekä se, sen sisällön muokkaukset ja sen tilan muutokset, että sitten kaikki katselut. Katselut siihen sisältöön, niin sitä pitää saada tarkkaa logia tehtyä, niin siihen ollaan tehty ratkaisuja myös. Joo. No tota me voidaan kohta demota tuo Plone 6 editointia, mutta se on tosi nopea, että se on niin kuin jokainen klikkaus vie asioita tosi nopeasti eteenpäin, että silleen mitä nyt on aiempaa Plone-versiota käyttänyt, niin sekin on helppo, mutta toi uusi käyttöliittymä on kyllä silleen niin, no siis, joo, se tulee siitä, koska se iso osa siitä sovelluksesta, kun sä avaat sen sivun, niin se ladataan kerran siihen sun selaimeen ja sen jälkeen se vaan kutsuu sieltä niitä erillisiä rajapintapalveluita taustalta, että lisätään tiedosto tai muuta vasta. Sitä sivua ei aina niin kuin renderoida uudestaan siellä palvelimella ja tuoda näkyviin, vaan kutsutaan vaan niitä palasia, mitä sieltä milloinkin tarvitaan sieltä rajapinnasta. Se on tuommoista vysivyk-editointia, että... Siellä on sivulla palikoita ja niitä voi asetella paikallaan ja sitten editoida just sitä kohtaa, mikä siinä näkyy. Että siinä ei niin kuin, se on hyvin selkeää sen käyttäjän kannalta, että mä editoin just tota kohtaa tuossa sivun vasemmassa laidassa. Joo, Splonehan on aina ottanut ton kannan, että se on se vysivykki pidetty siellä mukana. Että se, et vaihtoehtoisia muita tapoja on tehdä enemmän sitä rakenteista julkaisua, että koostat vaan tiettyjä valmiita pohjia, jonne poimit sitten vaan tiettyjä sisältöelementtejä. Sekin on ihan valmiita tapa tietysti tehdä, mutta siinä voi joskus vaikea arvata, että minkä näköistä sä oikeasti sitä saat ulos. Että ennen kuin joutuisit erikseen käydä katsoa, että mä valitin tämän valinnan, niin miltä se alkaa sitten näyttää. Kun kaipaa semmoista esikatselunäkymää, että nyt, jos mä tämän teen, niin sitten esikatselu. Jos mä tämän teen esikatselu, mutta tässä on silleen, että suoraan näkee, että no näin se on. Joo. No tuossa on taas esimerkki sitä multimediaalisuudesta, eli tuommoisia niin kuin... Laatikkorakenteita sinne on helppo tehdä ja sitten laittaa kuvaa ja tekstiä vierekkäin ja editoida niitä sitten niin kuin haluaa. Ja tuossa Ploneessa kutosessa on tuommoinen block-niminen elementti, niin sinne on sitten mahdollista kehittää tämmöisiä räätälöityjä blokkeja kohtalaisella vaivalla, että me nyt ei olla vielä keksitty tähän uuteen videopalveluun, että mitä ne voisi olla, mutta jotakin semmoisia visuaalisia elementtejä. Tai jos me halutaan tuoda joku semmoinen dynaaminen palikka, joku uvotus tai muu vastaava. Niin normaali toiminta, jos me voidaan erilaisia listauksia sisällöstä kaivaa noihin laatikoihin tai tehdä karuselle ja tai muuta. Yksi tuli mieleen, mitä myös voisi tehdä, on vaikka noista jostain Instagramista tai muista tuttuja, niitä semmoisia swipeattavia tarinajuttuja, että sillä olisi pieniä videoklippejä, joita pystyisi swipeailemaan, niin olisi aika kohtalaisen simppeli tehdä kuitenkin tuolla samalla blokkisysteemillä. Joo. Ja sitten, no Plone 6 on luonnostaan tuommoinen responsiivinen. Toki meidän pitää sitten tuota teemaa sitten vähän tyylitellä yliopiston näköisesti. Tuossa se on vielä tuommoinen aika out of the box. Ja en mä tiedä, pitäisiköhän meidän, tässä olisi vielä hetki aikaa demota, niin voitaisiin. Joo, jos yrität semmoista. Windows-koneella demota, niin no mä yritän have fun. Windows-koneella demota ja otetaan tuolta, ei oteta tuosta, kun... Mistä se löytyy? Mä haluan tonne mennä. Jes. Hyvä. Eli tota, täällä tosiaan on tämä meidän 10 vuoden takainen juttu. Mä ajattelin, että ottaisiin täältä sitten. Täällä oli joku lyhyt esitys jossakin. Puhujina Riku-Pekka Oksanen ja Jussi Talaskivi. Niin mietin, että jos tästä lataisi tämmöisen version vaikka... väistä johonkin suuntaan 6 megaa, no ei ole kauhean, eikö toi MP3, otetaan vaikka tosta. Koppa ja nyt me mennään sitten tänne uuteen. Heilut.
Research Video 2.0 on. Mutta tota, tässä on nyt esimerkki tuossa oikeastaan vielä paikkansa, niin avoin yliopiston uusi koppa uusimmalla Plone-versiolla julkaistaan tässä. Visuaalinen ja kaikenlaisia laatikoita ja siellä on, mutta siellä sitten on Plone 4.3. Mä nyt haluaisin sitten sinne sen muun muassa on toi Askon uuden videoni laittaa. Otetaan tuolta yliopistokirjautuminen. Keskusteltavaa. Noin, nyt me ollaan täällä Research-videossa ja tutkija menee sitten. Mä otan pari taaksepäin. Voisi mennä tänne, mutta no, tämä ehkä vielä vähän väistää. Tämä on helpompi kertoa, mitä voi parantaa tai mikä on oma projekti vaikka. Tuommoinen. Toi, että saadaan jotakin ja sitten New Project 1.3. Tässä upload-video. Tästäpä se sitten lähtisi. Mihin sitä eteenpäin lähtisi liikenteeseen ja nyt koitetaan kaivaa sieltä sitten se meidän äskeinen demo-videos oli varmaan toi. Tämmöistä duunia tehdään, mikä tämä meidän ketterä kehittämisen käytännön on, sitä voisi yrittää muutamalla sanalla avata. Ja sinne se uploadautuu. Pyörii, eli käytännössä meidän aika on yleensä pilkottu viikon sinne, että mittaisiin pätkiin, VPD, joka, jossa katsotaan aina viikon alussa palaverissa, että mitä asioita tällä viikolla tehdään. Sitä tuosta lyhyttä pätkää, kun kutsutaan yhden meille sprintti. Ja sitten tehdään viikon sprinteissä. Kommenttina noihin vaadittuin kenttiin, niin ne on aina haastavia, että ihmiset kirjoittaisivat niihin järkeviä kuvauksia. Eli pyrkii päästä aina niin vähällä kuin mahdollista, että silläkin uhalla, että myöhemmin sitä sitten ei enää löydä sitä videota. Jos siihen liittyviä asioita tulee tässä vastaan, niin tehdään sitä sillä tavalla, että sitä videosta tehdään ensin tämmöinen niin kuin karkea versio. Se on esikatseluversio, mistä pystyy sen perusteella tekemään vielä lisää muokkauksia, että pystyt leikkaamaan alusta lopusta pois ja tekemään toivottavasti myöhemmin vielä munkinlaisia prosessointeja. Kuvailet meillä ajatuksena, että voisi tehdä vaikka automaattista videoanonymisointia sillä, että sumentaa kaikki ihmisten kasvot esimerkiksi tai tämän tyyppisiä juttuja voisi tekoälypohjaisesti pystyä tekemään. Niitä ei ole vielä tehty, mutta ollaan niitä katseltu mahdollisuuksia siinä vaiheessa. Se me ollaan opittu tässä aikaisemmin, että aina kun on tämmöistä videokäsittelyä tai muuta, niin mahdollisimman hyvin pitää kertoa, että missä vaiheessa homma menee. Tämä ei ole mikään viimeinen versio tästä meidän palvelusta, että me ollaan päästy alkuun tämän kanssa ja voidaan viettää prosessi läpi, että siinä on käyttänyt tämmöisen hiomista, mutta tämä on tosi tärkeää, että se nyt kertoo koko ajan, että homma etenee. Se voi myöhemmässä vaiheessa olla homma etenee sitten tuossa, että se käyttäjä sitten lähde muualle tai tee jotain muuta. No tässä voisi tehdä jotain. Niin ei tällä hetkellä tässä näy kiinni, että kaikki tapahtuu palvelimilla tässä kohtaa tämä käsittely, että siellä tehdään sitä suvivaalaista versiota. Onko niin, että jos mä täällä saitissa menisin jonnekin muualle, niin mä voisin palata tuohon prosessiin? Ehkä sä voisit mennä. Kyllä pitäisi niin kuin ajan tasalla, että missä sä oot menossa ja muuta. Joo, Riku-Pekkahan meillä on tärkein tämmöinen asiakaspalvelukone, joka vastaa videossa. Tämä oli joku juttu tulee vastaan, niin Riku-Pekka yleisesti video. Se saattaa olla, että me tämän demo-aikana ehditään se sieltä sitten käsittelemäänkin. Tässä on tosiaan semmoinen jännä, että jos me laitetaan tämä vanha video pyörimään, minä missä meni tällään 10 vuotta sitten moniviestintä. Minä olen IT-palveluista. Tässä on tämmöinen Matrix-tyyppinen luuppi nyt menossa, mutta siellä se palkki alkaa kivasti muuttumaan vihreäksi. Pyritään. Joo, tähän ei tällä hetkellä muuten ei taida käyttää edes meidän sitä GPU-rautaa, että tämä nyt on kehitys, tämmöinen demo-ympäristö, mikä on ihan virtuaalikoneessa, niin täällä on kapasiteetti aika paljon niukemmin kuin oikeasti on käytössä. Että. Saa ehkä tuolla videolla sitten demottua vielä se tekstitys tuosta. Onko täällä semmoinenkin versio jo? Joo, täällä on. Mä en ole sitä huomannutkaan. Niin se tuli viime viikolla. Niin okay. Joo. Kehitetään parhaillaan. Ja tuosta se kohta se eka versio nyt tulee. Ja oikeastaan siihen niin kuin metatietojen syöttöön, se on tässä tutkimuspuolella tärkeä, niin meillä on siihen pari semmoista käyttöliittymäideaa, mutta ne tulee sitten joskus myöhemmin. Tässä voi ne subtitlet generoida. Tämä on se kohta, missä niin kuin näytettäisiin erilaisia niitä AI-käsittelymahdollisuuksia jossain. Joo, varmaan se preview-videokin tässä kohtaa pitäisi ehkä olla jo näkyvissä. Joo, pitäisi. Mutta me lähdetään tuosta. Joo, tässä ei niin kuin valmista tuotetta olla kellekään myymässä tai tekemässä. Tämä on work in progress edelleenkin. Nyt siellä on sitten se niin sanottu mediasivu. Se alkaa tuossa tekemään noita enkoodauksia. Joo, ne eri laadut tuosta. Joo. Jaa, toi 720p, miten käy se tuosta tapahtuu? Tekeekö se upscaleaamalla ton? Niin kuin tämähän oli 360 alkupäivänä. Se oli käytännössä se on vaan tuo 480p-tasoinen video, että täytyy tuossa katsoa, että ehkä se on viksua, että me
isompaa kuin mitä se on, lähdetään niin, tekemään. Niin, aivan. Että tämmöinen bugiraportti. Eikä nyt sinne tuli jo se äänitiedosto. Tätähän nyt uskaltaa tässä kohtaa ainakin jo refressi. Oh, tuolta se ei refressi tullutkaan. Pelkkä F5. Eikö se vaihtaa tämä ääniasetuksia? Aina Ctrl R. Joo. Noin. Niin siellä, et tässä nyt voidaan ihan rauhastaa sivua refressiä ja siinä tapahtuu asioita. Tuossa todennäköisesti se ääniraitio siellä kuuluu, että se on 13 minuuttia ja aletaan siellä sitä puhumaan. Meillä on Jussi varmaan jotain. Ja itse asiassa tässä kohtaa tämä sivua pystyisi jo lähteä muokkaamaan silleen siihen niin kuin niin on ihan ideaaliseen suuntaan. Että annetaan tuon nyt tuolla rouskuttaa, niin mä näytän, miltä tämä editointi sitten tapahtuu. Plone 6:ssa aika pelkistettyhän tämä on, että siellä on muokkausnappi ja toi näyttää sisällönrakenteen ja sitten voi lisätä jotain uutta. Mutta lähdetään tästä liikkeelle. Eli siellä on se otsikko, kuvausteksti. Ja tämän voi sitten tämän video alle tuosta enterillä lyödä tämmöisiä uusia blokkeja. Sitä sieltä. Niin täällä on tämmöiset blogit, eli täältä voi sitten kaivaa tämmöisiä uusia elementtejä tuohon sivulle. Ja tekstielementti siellä on kaikista yleisin. Yleisin, mutta löytyy sieltä sitten kuvaa ja tätä voi yhdellekin sivulle laittaa useamman videon. Sitä me ehkä vähän koitetaan hillitä, mutta periaatteessa tuohon sitten lähtee se lisätekstien luominen ja siitä voi tehdä kivasti otsikon. Ja sitten tehdään sinne toinen kappale ja siitä voitaisiin tehdä sitten mitä jää vielä keskusteltavaa. Sitten vaikka tämmöinen gridi, jossa valitaan, että tässä on kaksi kolumnia. Kyllä blokkia blokkien sisällä. Blokkia blokkien sisällä ja sitten tänne voitaisiin tehdä vaikka että on helpompi kertoa, mitä voi parantaa, toinen gridi, jossa on kolme kolumnia. Ja sitten rakennella tuonne sitä sivun visuaalista ilmettä. Niin aika äkkiä pystyy nämä hommat tekemään tuosta sitten tallennusta. Ja siellä se. Se nyt vielä tekee ensimmäistä versiosta, katsotaan, että saadaanko me tässä meidän timeslotissa tämä demo loppuun asti tehtyä, mutta joo, voisin siellä oikeastaan, niin. Joo, mietin vaan, että aika hitaasti toista enkoodaa, että siellä FFmpeghän siellä pyörii käytännössä takana, että siihen se aika tuossa menee, että joo, se saa sieltä videon tehtyä. Että joo, mä voisin näyttää tuosta, otetaan joku toinen projekti, ei oteta Galadrielia vaan. Uusi tutkimus, siellä ei ollut mitään. Olisikohan tuolla järvikaloissa joku hyvä esimerkkivideo. No toi oli vaikka hyvä. Ah, Forte, mulla on oikein teepaitakin. Sulla on Forte teepaita, no niin. Tää on tämmöistä synergiaa. Joo. Testing long video on subtitles, niin täällä on sitten suomenkieliset puhujat. Ja jos sä väistät vähän sen, mä näen tuolta mä tekstityksen. Ja pannaan tuolta tekstitys päälle. Niin tää on sillä Whisperillä automaattisesti tekstitetty suomenkielinen puhuja englanninkielinen esitys. Se ottaa aika hyvin jopa noin nimet ja tommoset ilkutukset ja muut. Että se englanniksi toimii todella hyvin. Ja tää oli vielä se base-malli. Base-malli, joo. Elikkä me pystytään sitä laatua vielä lisäämään tuosta. So, niin tämä on silleen tutkimuspuolella aivan semmoinen ominaisuus, mitä ne kaipaa. Että nehän ulitteroida ne videot, ne on haastatellut jotain tai kuvannut jotain, niin tästä sitten saadaan se tekstitiedosta tuonne talteen. Se tulee olemaan. Joo, se on kova juttu. Joo. Tässä muutama voisin tuosta näyttää. Tässä on tämä järvikalat, niin mä näytän käyttöoikeuksia. Siellä on tämmöinen ryhmä nimeltä Järvikalat 2023 ja sille on annettu oikeudet. Ja me sitten muualla sillä Keycloakissa hallitaan sitä ryhmäjäsenyyksiä ja niitä ryhmäjäsenien oikeuksien voimassaoloa vielä. Että semmoinen aikaisempaa verrattuna lisäominaisuus ollaan saatu, että voidaan Käyttöoikeuksia niin kun myöntää, niin hirveän tärkeää olisi se, että niillä on joku, vähän niin kuin maidolla, niin pitää olla viimeinen käyttöpäivä, että se ei tule happane se käyttöoikeus sinne, että sen pitää jossain vaiheessa poistuakin. Sehän tietysti johtaa vähän semmoiseen, että sitten niitä jossain vaiheessa pitää palautella niitä, kun joku juttu jatkuukin ja muuta, mutta käytännössä se on vaan pakko olla kaikissa joku järkevä loppumisaika, muuta niin sitä ei hallita kukaan sitä kokonaisuutta enää, että joo. Katsotaan, miten meidän
No niin, hei, siellä me ollaan. Aa, se eli se eka versio sieltä videosta tuli ulos, joo. Videosta tullut ulos ja sitä voi täällä pyöritellä. Ja on erityyppisiä asioita. Käytettiin pivotal trackeria aikaa. Käytetty vaikka mitään. Ja kunnes se meni niin kalliiksi. Mulla on paitatyylikin ihan samanlainen 10 vuotta takaperin. Ja se tekstitys tulee tässä viimeisenä. Että se ensin koodaa noi videoformaatit, sitten tekstitys tulee jossain kohtaa. Että täällä ei mun mielestä vielä sitä tekstitystä ole, vaikka katsotaanpas. Joo. Niin siellä se syntyy sitten. Niin ei se niinku tämän kummosempaa sitten ole. Joo, ei. Siis paljonhan tuossa on komponentteja. Tuossa on melkein parikymmentä eri palvelua, mitkä tohon osallistuu tohon videon tekemiseen. Sitten pienempää palvelua, erinäköisiä välirajapintoja ja erinäköisiä komponentteja, mitkä tekee juttuja. Että lopputulos on silleen, koitetaan pitää yksinkertaisena käyttää, mutta se taustatekniikka on ihan kohtalaisen monimutkaista kuitenkin. Joo. Joo, te pari kierrosta kuitenkin jo tehty. Niin no on tätä pari kierrosta tehty ja näköjään tehdään vielä lisää. Eli niin oikeastaan siis niin. Tuossahan oli sellainen pohdinta, että tehdäänkö tämä vielä kerran vai hankitaanko niinku kaupan hyllyltä. Niitähän on tämmöisiä niinku julkaisuportaaleja, tähän löytyy hyrymykket, on kalturat ja panoptot ja vaikka mitä. Mutta sitten kun se alkaa kääntyä siihen, että niin, että mitä se video on muuta kuin sitä, että sitä katsellaan, että että sille pitäisi pystyä kaivaamaan siitä niin kuin dataa irti siitä videosta ja käyttää sitä niin kuin erinäköisenä niin kuin aineksena toiminnan seassa, niin sitten puhutaankin vähän eri asiasta. Ja sitä me niin kuin tavoitellaan tällaista, käytän siitä termiä, sitä videokyvykkyys ja mitä me voidaan videolla tehdä ja saada siitä hyötyjä irti organisaatiolle, niin. Se on se pihvi, että jos olisi ollut pelkästään se, että halutaan video tuoda niin kuin näkyviin, niin sitä sitten ei ole kannattanut itse lähteä tekemään. Mutta sitten kun tulee nämä tekoälyt ja muut mukaan tuohon keskusteluun, niin sitten se onkin vähän eri keskustelu. Joo. Joo. Eli tämmöistä me nyt ollaan tehty tässä viimeisimpänä. Ja katsotaan, tuo video tuolla enkoodautuu, mutta ehkä me ne olennaisimmat asiat ollaan tässä juteltu. Että joo, kyllä. 20 vuotta painettu tätä videopalvelua. Saa nähdä. Pidetäänkö vielä 20 vuoden päästä? Tai 10 vuoden päästä vaan uudestaan, niin missä silloin. 20 vuoden päästä mä voisin olla melkein jo eläkkeellä. No ei nyt vielä puhuta semmoisista. Mutta näin. Plone-päivän hengessä niin esiteltiin tätä videopalvelua. Ja kiitos Jussi. Kiitos Riku-Pekka. Ja palataan 10 vuoden päästä. Joo, no niin. Moikka. Yes, moi.